Göteborgissa 2 vuotta myöhemmin kolmiloikasta muodostui todellinen hyppyjuhla. Maailmanennätysmies Jonathan Edwards on vuorossa. Quesada johtaa 17-19. Edwardsin ensimmäiset loikat näissä maailmanmestaruuskilpailussa ja se on 18 metriä. Ja valkoista väriä näytetään. Siinä oli tyrmäysisku kaikille muille. Hän on pomppinut useasti yli 18, mutta aina on ollut liikaa tuulta takana. Nyt ei ollut 18-16. Uusi maailman ennätys kolmiloikassa mentiin täysin uusille metriluvuille. Edwards ei tyytynyt vielä tähän huipputulokseen. Ja hurja hyppy jälleen, hän parantaa. Tämä on pitempi ilman kuin se muuta edellinen. tämä on pitempi. 18-16 ensimmäisellä ja nyt toinen hyppy. 29. No niin, Maailmanennätys. 29 toinen maailmanennätys ja 13 senttiä lisää. Että 2 hyppyä, 2 maailmanennätystä. Tällainen mies minä olen. Jonathan Edwards, Iso-Britannia. Täyttä hymyä.